Mä oon kyllä vähän kattellut tässä näitä kämppiä. Täältä voisi olla aika kiva joskus saada omakin kämppä. Mut hei, onko sä miettinyt Asp-tilille säästämistä? En. Mikäs se on ja mitä hyötyä mulla siitä on, että mä säästäisin sinne mun ensiasuntoa varten? No hei, katsotaan seuraavaksi lisää. ASP-tili eli asuntosäästöpalkkiotili on helppo ja hyödyllinen tapa säästää omaa ensiasuntoa varten. Tilin voi avata 15-44-vuotiaana. Esimerkiksi osuuspankissa tämän tilin avaaminen on tosi helppoa op.fiissä. 15-17-vuotiaana alaikäisen pitää tulla tänne konttorille vanhempien kanssa avaamaan tämä tili, ja on myös hyvä huomata, että tilille talletetut varat pitää olla alaikäisen omalla työllään ansaitsemia. Mä kuulin, että säästäminen kannattaa myös aloittaa hyvissä ajoin, vaikkei se asunnon hankkiminen olisi vielä lähivuosina ajankohtaista. Joo, ehdottomasti kannattaa, ja hyvä myös muistaa, että tämän tilin avaamisen yhteydessä pitää tehdä avaustalletus. Okei, eli alkuun pääsee jo tällä. Tilille tulee säästää siis vähintään kerran 3 kuukauden aikana. Summa yhtenä vuosineljänneksenä tulee olla vähintään 150 € ja enintään 4500 €. Tilille voi siis säästää myös kuukausittain minimissään 50 € ja maksimissaan 1500 €. Tällöin vuodessa tilille voi siis kertyä vähintään 600 € ja enintään 18 000 €. Kun olet siis säästänyt 8 vuosineljännestä ja tilille on kertynyt 10% asunnon arvioidusta hankintahinnasta, voit saada ASP-lainan. Enimmäisaikaa säästämiselle ei ole. ASP-tilille maksetaan vuosittain prosentin korko sinne säästetylle summalle. Sinne on mahdollista myöskin saada 4% lisäkorko aloittamisvuodelta ja sitä seuraavalta 5 vuodelta. Eli siinä tapahtuu jo tämä mun oppima korkoa korolle -ilmiö, eli tilille säästetty raha kerryttää tilille itsestään lisää rahaa. Just näin. Kuulin, että ASP-lainalle voi saada myös maksuttoman valtiontakauksen. Joo, just näin, ja se tarkoittaa sitä, että valtio takaa tietyn osan siitä lainasta. Mä oon katsellut tässä tuollaisia 100 000 € yksiöitä ja mä oon nyt säästänyt 10% eli 10 000 €. Ei mahtavaa. Tosiaan se 10% riittää, pankki lainaa loput sen 90%. Ja on myös hyvä muistaa, että jos sulla on ASP-tili toisessa pankissa, se on mahdollista siirtää myöskin sitten lainanottoa varten toiseen pankkiin. Se sun asunnon arvioitu hankintahinta alittaa 140 000 €, mikä on täällä Tampereella sen ASP-lainan maksimimäärä. Okei, mutta entä jos se asunnon hinta olisi yli se 140 000? No siinä tapauksessa olisit voinut saada ihan samoilla ehdoilla lisälaina. Jos katsotaan vielä vähän tarkemmin niitä lukuja. Joo, katsotaan he ehdottomasti. Eli tosiaan se asunnon arvioitu hankintahinta on nyt sen 100 000 € ja tosiaan ne sun säästöt siellä ASP-tilillä on se 10 000 €. Niin silloin tosiaan se korkotukilainan määrä olisi se 90 000 € ja se lainan vakuustarve on ihan sama, se 90 000 €. Tosiaan asunto kattaa tästä sen 70% eli 70 000 €, niin se valtiotakauksen määräksi jäisi silloin 20 000 €. Eli tosiaan tämä ostettavan asunnon vakuusarvo ja valtiontakaus riittäisi niin kuin tässä tapauksessa, niin kyllä näillä päästään eteenpäin. Okei, jes, mä pääsen sitten asuntokaupoille. Mahtavaa! Hei, kiitos, että katsoit video. Voit lukea lisää op.fiistä tai kysyä lisää meiltä finanssikoutseilta. Voit myös kysyä ASP-tilistä omasta pankista. Ja tilaa Finanssikoutsen kanava, niin me nähdään myös seuraavalla videolla. Heippa! Moikka!